Päivää. Päivää. Spede on kuollut. Ei, emme ole poliisista. Emmekä myöskään virpojia. Emmekä huumepoliisista. Mutta jos jotakin kamaa löytyy, niin kyllä sitä saa ihan tarjota. Oletteko koskaan tunteneet itseänne onnettomaksi? Surulliseksi. Masentuneeksi jopa. Oletteko koskaan tunteneet voimakasta halua tanssia kelmeässä kuunvalossa paholaisen kanssa? Oletteko koskaan miettineet, mistä smurfit ovat saaneet sinisen värinsä? Oletteko koskaan tunteneet halua painia lasten kanssa? Odottakaa, malttakaa vielä hetki. Tämä on ilon päivä, jota te olette odottaneet koko elämän. Kyllä, sillä nyt on nimittäin niin, että Remakka on tulossa Ouluun ja nimenomaan tänne Ouluun. Oi tuo suuri ja mahtava Remakka, mitä se voikaan teille tehdä? Kenties saada nuo turpeat kasvot hymyilemään ja nuo pienet sijaan silmät sädehtimään. Ja kuka tietää, ehkä tuollainen työtön talikasa voi saada vielä joskus pilluakin. Ehkä jopa aitoa rakkautta. No, tuskin sen. Mutta ainoa mitä teidän tarvitsee tehdä on saapua joka toinen tiistai 45 Specialiin. 4-5. Kello 20. Ilta 8. Ja lupaamme kautta Obelixin kondylooman, että elämänlaatunne paranee merkittävästi. Ensimmäinen kokoontuminen onkin jo 6. syyskuuta ja siitä jatkamme jouluun asti. Onko teillä kysyttävää? Hyvä. Meillä olisi vielä yksi pieni kysymys, nimittäin sattuisikohan residenssissänne olemaan mahdollisesti vapaita pahnoja? Niin, kun me ei oikeastaan tiedä tästä hommasta yhtään mitään. Ja jos teille voisi tulla yöksi, teillä näkyisi siellä olevan ihan kaikki pelit ja värmeet. Ja jos vaan olutta on ja... Tai jopa pöytiäistä. Niin, tai